No niin, morjesta. Niin tässä olisi randomi peli, Missing Hiker. Nää on näitä, mulla on kasapään näitä Steamista kaivettuja pelejä, kaikenlaisia tuolla pinot ja ikinä niitä ei tule pelattua, mutta nyt Missing Hiker. Velipoika on hävinnyt ja sitä pitää lähteä etsimään. Siinä on jutun juoni. Muuta en tiedä. Lähdetään koittaa. Joku vähän lyhyempi peli ilmeisesti. Vaikutti hauskalta, niin latasin pois. Ilmanen Steamista. Let's try. 94. Press any key. Veli Ethan is missing for around 24 hours. No niin, siinähän se tulikin. Elikkä velipoika on lähtenyt vähän vaeltelemaan ja hiking tripille Red Mountainsiin ja nyt se on sitten hävinnyt. Joten meidän tehtävä ilmeisesti, tai minun tehtävä, olisi lähteä sitä nyt etsimään. No niin. Vaikutti ihan hauskalta, kun äkkiseltään Steamissa taas tongia selaili, niin tuli vaan jostain vastaan. No niin, poliisille ei ole resursseja. Lähtee etsimään nyt, elikkä no niin, eli homma omi käsi ja ei muuta kuin lähdetään etsimään Ethania. Aha, no niin, autolla siis startataan. Nää on näitä, siis mä tykkään Steamista tonkii kaikki alennuspelejä ja sit näitä ilmaisia randomi kaikenlaisia pelejä. Mut sitten ne tuppaa jäämään tonne Steamin libraryin. Ikinä tuu pelattua. Mut nyt pitää ryhdistäytyä. Meinasin, että rupeen pelaamaan Planet Crafteria. Mut sit mä ajattelin, että hitsi viekö on pakko saada näitä halta pois näitä muitakin, kun oikeesti haluu tutustua näihin kaikkiin. Muihinkin. Mulla on hirveä lista tuolla pelejä, niinhän mä nyt oon sanonut jo 100 kertaa. Hei, huoltari, pitäis, no nythän siinä tulee teksti. I should balk at this gas station to ask jotain. Okei. Okay. Ehkä olisi hyvä varmaan käydä tuolla nyt vähän kyselees. Mennääs niinku P niinku parkkiin. Mitä press? Nyt kävi kyllä äkkiä. Press. Eetu exit. Noniin. Noni. Lähdetään kattoo. F:stä flashlightti. Onko hienon näköinen. Onko Mersu siinä parkissa tankilla? Onpa hienon näköinen. Wow. Ei varmaan ole taskulamppu päällä, tarvitse mennä tänne huoltarille. No mites? Press E to talk. What can I do for you, sir? No niin, etsin veljeäni ja hän on täällä vaeltelemassa jossain. Ei oo tullut himaa. Nyt kysellään vähän, ootko nähnyt kaveria. Tää on nähnyt se. Käynyt täällä, ostaas vähän snäkkiä vettä. Okei, nyt tää kertoo tää kaveri, että täällä on muitakin. On muitakin, ei nyt, mutta aikaisemmin on muitakin eksinyt tänne ja kaikenlaista outoa. Kehottelee olemaan varovainen. Bensiksen takaa lähtee tie vuorille. No niin, okei. Okei, täältä sai vähän nyt osviittaa. Mikäs saaks tästä? Ei varmaan. Hei, tässä on joku toinen kaveri, joskus tää. Nähne. What do you want? That's not my problem. Okei.
Tää ei ilmeisesti tykännyt hirveästi, että mä tulin tänne kaverille juttelemaan. Okei. Okay. Achievement unlocked. Annoying. Okei. Okay. Eli tota... Noni. Hetkinen. Ilmeisesti täällä on se tie. Joo, tää on varmaan se tie, mitä toi Huolttarin kaveri neuvoi, että lähde ajaa. Oho! Meillähän on aika hieno bemari. Aika makee. Okei, mut sit se neuvo myös, että tota... Mites mä pääsen autoon takas? Eikö se nyt eestä menny pois, niin... No nyt tuli ongelma. Siis meinaaks, että mä lähden kävelleen? Eikö mä pääse autoon enää takas? Hei, come on, enkä mut kävellen tonne lähe. No, lähetään sit kävelle. Sanoit, että pitäis olisi hyvä pysyä tiellä. Wildlife. Wildlifea voi olla täällä kanssa. Siis mitä järkeä yöllä lähtee pimeällä kävelee tänne villieläinten sekaan johonkin vuorille pelkällä flashlightilla. Okei, se vähän juoksee ja hölkkää. Onks mulla mitään niinku inventoria? Ei mulla oo ku flashlight. Taskari. Kyllä tietenkin itekin, jos velipoika hävyksissä ja olisi pitänyt tulla himaa, eikä olisi tullut, niin kyllä mäkin varmaan lähtisin etsimään, mutta en mä tiedä, onko se niinku paras vaihtoehto ehkä lähteä nyt niinku pilkkopimeänä keskellä yötä. Säkkipimeyteen niinku. Mitäs siellä on joku valo? Et ehkä nyt kannattaisi melkein odottaa. Kun päivä valkenee. Onko siellä teltta? Joo, eli... Brotherin teltta kyllä on erilainen, mutta silti tää on sitä mieltä, että käydään kurkkaa. Kiva, joku nukkuu täällä, niin... Joku nukkuu, niin... Mä tuun vaan tänne säikyttelee. Mut ei tästä tapahdu... En mä pysty tekemään mitään. Kyllä mä varmaan palaan tonne tie. Aina kun näitä tällaisia pelejä pelailee, niin aina miettii joskus, että jos oikeesti olisi itse tossa tilanteessa, esimerkiksi nyt, kävelisi täällä vaan mettäs. Bensiksen pitäjä just varoittanut villieläimistä, sanoit on kuullut aikamoisia niin kuin outoja tarinoita ihmisten katoamisesta täällä, niin sit yksin vaan mettää fikkarin kanssa, niin... You way. Ei oo siis... En oo yhtään spoilannut taas. En tiedä yhtään tästä pelistä sen enempää kuin mikä tässä on tää jutun juoni. Et en tiedä yhtään, että Mitä tässä tulee tapahtumaan. Kai sitä vaan jatketaan matkaa. It's getting really cold. I should set up my tent on the left side of the road. Okei. Okay. Elikkä siis mä yövyn tässä. Ilmeisesti. Sormet tunnottomat kuin niin kylmät. Vaikea pistää teltta kasaan. No kai se siitä nyt nousee sitten. No mutta hei! Meillähän on hieno teltta. Sinne vaan! Ilmeisesti nukkumaan nyt.
I think I heard someone screaming. Joku huutaa vai kuvittelenko? Need to check. Mennään katsoa niin justi, yksin täällä pimeässä teltassa yöllä kun olisin. Joo, vähän joku huutaa, ei muuta kuin etsimään ja flashlight päälle. Mistä mahtaa ääni kuuluu? No niin, lähdetäänkö me nyt sitten tota... Ja kyllä se niinku tuolta kuuluu. Oh, kylmät väreet tulee. Hitsi. Tonne. Ihan muuten hyvältä vaikuttaa peli. Ei se tarvi peli ainoalla viimeisen päälle hienoilla grafiikoilla ja viimeisen päälle kaikin puolin. Onks tuolla joku mökki? On se joku mökki. Noin. No nyt sit piiputtaa fikkari. Just meinasin, että kun monessa pelissä on, että kuluu patterit. Hetkinen, se on joku aitaus. Siis onks tää joku? Mikä tää on? Täällä on niinku tällä ihme... Aitaus. What? Se ei pääse sisään mistä. Hei! My brother's backpack. Eli nyt löyty... veljen... eli kohteen... rinkka. Mut rinkka tyhjä. Täysin tyhjä, ei siis mitään siellä. Achievementti napsahti. Ja tästähän muuten pääsee sisään. Okei. Okay. Tuosta tietenkin pääsee sisään, mutta jotenkin olisi kiva vähän kurkata ensin tänne ulos. Ei täällä mitään muuta kuin sisään vaan. Ei, kyllä mä pidän taskulampun päällä. Siellä on vähän heinäkkä, niin... Kamera. Joo, katsotaan kohta. Aggregaatti on siinä. Mikäs tässä? Aggregaatti, bensaa. Okei, siinä on jonkun sortin niinku lihakirves pystys ja verta on ku huikaa. Ja kirveskin siellä. Alkaa hiukkasen epäilyttää, että onko siinä kamina vai joku. Okei, katsotaas toi kamera nyt. Siinä oli inspect. Hetkinen. Tuossa on kuvia pöydällä. Eiks tuossa ole se mun valkoinen bemari? Ja mun teltta. Eli joko nyt jo mua on seurannut joku. Katsotaas. What the hell? No niin justiinsa. Siinä on tosiaan tämän kaverin auto ja teltta. Okei. Okay. Siinä on safkatkin jäänyt syömättä. Onko tullut kiire lähtö? En mä nyt halua mennä vielä ulos. Voisiko tässä jotain painaa? Telkkaa kenties? Ei. Ei tässä voi varmaan painaa mitään. Hyi vitsi sentään, jos joku on niinku kuvannut telttaa ja autoa, niin kyllä se myös tietää silloin varmaan, että mä oon tälläkin hetkellä täällä. Okei, ei tässä mitään.
Your body was never found. Siis joo, säikähdin aivan kananlihalla kädet. Oliko se siinä? Siis oliko se siinä todellakin? No jos oli, niin okei, vähän outo loppu, mutta toisaalta siis lyhyt ja ytimekäs peli. Ei se tarvi olla aina hieno tai pitkä. Okei, sen verran katoin tuosta Steamin kommenteista, että aika suoraviivainen juttu ja yksi mahdollinen päätös ending. Joten tää oli ilmeisesti tässä. Joo. Jos joku löytää toisenlaisen lopun tähän pelille tai mut lisää jotain muuta hienoa sisältöä, niin pistäkää kommentteihin. Hyvä. Palaan pelin pariin, jos jotain meni ohi. Mutta Missing Hiker, tämä oli tässä. Hyvät naiset ja herrat, kiitoksia ja moikka! Hyvä. Poistu.